No joo. Lauantai aamu ja kello on 5:10. Tälläkin videolla kaava on tuttu, elikkä Oulutsoneella ajellaan Milla naisten luokassa ja minä EVK-luokassa. Eli tutulla kaavalla mennään. Lähdetään kahtomaan, minkälainen kisapäivä tulee. Viisi yli 8 on kello. Ollaanko me liian aika? Mistä me otetaan tällä kertaa varikkopaikka? Otetaanko me taas jostain keskeltä? Numero on meinannut luovuttaa takalasista. Minähän sen tein. Taas on hyvä keli aamulla. Varmaan iltapäivästä sattaa lunta. Ovon näköisiä pilviä, että ei vaikka tiedä. Ei vaikka tiedä. Ei vaikka tiedä. No ei vaikka tiedä. Tää piti vauhoittaa. Kömpeliä tuota peräkontista. Kuka minä tän lätkää pelaa? Ei tällä kertaa. Joo, nyt on ilmoittauduttu ja... Tankki oli löysällä. Tankki pitää laittaa tiuhemmalle. Ei otettu pöytälätkää mutta. Sille sanoi, että kotona se oli kiinni. Se oli kotonakin. 3 vuotta sitten. Ruvetaan rempan tekoon heti pikkusen tankkia tiukemmalle. Lähön keräilyalue. Siinä keräillään lähtö. Sitten tuolla on lähtöviiva, jos et tiennyt. En tiedä. Täällä on aika lämmin. Ei oo. Käydään viemässä kylmäkameran paikka, eli siis 3 jalka tuonne. Kato, uusi katos. Katos, no. Katos, uusi katos. Hieno. Löysyks se jotain? Tämmösen sormuksen. Aika hieno. Joo. Aika jämäkkä. Meleko ovella lentäjä, kun lipun myynnin ohi lentää. Suoraan laskeutuu varikon. Isäntä kahtella. Äiti ja isäntä ensimmäistä kertaa Oulutsoneelle lähti. Niin me ollaan. Vahingossa. Vahingossa. Sattu. Ei pitänyt jarrut mökkitien kohdalla. Joo. Tuo tullut kyllä päälle tuo ukko vielä. Ihan tahalleen häiriköä pitäisi. Thank you.
Syöhän ensin ja arvostellaan sitten. Miltä maistuu? 3/5. Missä siellä törmäsen merkku on, on tuota, ilmeisesti on tulossa tähän lähtöön. Riippuu minkä, minkä. Lähtöön mukaan ollenkaan. Ja tuolla Suomi sitten työsivät ainakin tuota rasvotietillä aukoa, että lähteekö se käyntiin vai eikö se lähde. Sitkaassa se ainakin näyttää olevan. Ajan. Moneneksi. Finnaalipaikka se on ainoa tavoin. Siellä on 3 autoa. Kolmas nousee, vahvasti näyttää siltä, että ei sitä kyllä mitään. Riippuu vähän kaaviosta. Niko Törmäsen huoltojoukot ovat meille vähän informoija. Onko sinun osunut? Siihen törmättiin siihen kylykkään. Ei oo. Ihan tuli päälle se. Ei varmasti tahallaan tunne. Se ei muuta kuin keräilyherrä, minä auttelen tuossa listat. Niin.
111, Sanna Kaisto, Suomessa olemme UA. UA
kyllykkä. Hyvin meni, mutta ei riittänyt. Ei tällä kertaa, ei joka kerta voi voittaa. Ikäviä nuo kylkitarkkaiset. No ne on, ne kuuluu lajiin. Nää on vaan sulle oven. Ja julkisesta lähdöstä jo on sitten myös siellä. Ja muut kuljettajat ei muuta kuin sinne kanssa rivakasti. Mihin kylkeen sinua tällä kertaa osuun? Ja ne kuljettajat, jotka tietää, että paikka jo A-finaalissa on. Eli niinkö me innaat? Alkuerään lähtöön. Se oli äskeisessä lähtöön. Ei sinun mitään jälkeen. Ei muuta kuin se koppasi. Hyvin, no, hyvin jo harkistautumaan ja autoihin istumaan ja vöitä kiristelemään. Tuo on vääntynyt jossain välissä tuo. Kahden kierroksen päästä ollaan selville sitten, no niin. Ketkä ovat kolme muuta A-finaalissa. Se oli semmonen kisa. Voitto on tuota ainoa tavoite. Aina pitää havitella voitto. Ja olisiko myös vähän paremmin kuin viimeksi? Mm. Enemmän kuin puolitoista kierrosta. Jos pääsen kaksi kierrosta alkuerässä, niin loput on bonusta. Joo. Tässä on nyt eskorttien keskinäistä taistelua puhuttu koko päivä. Että se valkoinen on nopeampi. Meillä koko päivä täällä operatiivisesti. Joo, katsotaan miten käy. Ikinä ei tiedä miten käy, kun jokkiksesta on kyse. Rallista kun on kyse, niin että jos kinnunen ajaa kovasti, niin se on kohta ulkona. Tästä ei tiedä yhtään. Katsotaan. Eka mutka, rossit. Onko liukasta tai? On. Ei ole tällä kertaa. No, ei ole liukasta, mutta se hiekka tulee sieltä aika nopeasti. Joo. Kato. Hyvin on. Ville 5V. Ei, mutta kun ruvetaan jälleen kilpaa. Arto Juusla, Tomi Kujala, Taavi, Ylimäki, Peter Flaitinen ja Aki Sumeen sitten seuraavaan lähtöön. Ja muuta kuin herrasväki vaan sinne keräilyaluetta kohti myös. 5 lähdössä ja 3 jatkaa, niin... Onko se 5 lähtö? On minusta. Minkähän taikatempun minä tein, kun tämä tuli. Ja Päijänä, että siellä kolmas paikalla, paremmalla jatkopaikalla välierä paikalle. Tuli Pakkarinsa, kun sinun ei enää röövailla. Jöönä.
meni. Siellä mennään 60 numerolla Juha Heikkinen kärkeen. Ja sitten sieltä lähtee Korkeakoski ulkolta hakemaan ja ottaa kärkipaikan. Pysyykö radalla? Kyllä rata riittää. Ja näin Jani Korkeakoski City JP-masin pösellä tuonne kärkipaikalle. Sitten siellä lähdetään jo Juha Leivonen haastelee tuolta ulkoa. Ja ohittaa Juha Heikkisen, nousee tuohon kakkospaikalle numero 60 Juha Heikkinen. Tässä vaiheessa kolmospaikalla ja nelospaikalla 106 Tuomas Ollanketa. Käynkö mä sanomassa, että sait jatkaa? Joo. Miksi se sinä lähdössä heti? Siihen kyllä nyt jäi Simo Kemppasen auto tosi huonoon paikkaan, mutta... autosta 44, 3 suojaa, autosta 45, 3 suojaa, auto 57, 6 suojaa ja autosta 137, 2 suojaa. Ja jokkissa se kisa, seuraavat kisat löytyy sitten Puolangalta. Tervetuloa Rasen kisoihin Puolangalle. MP, auto pysyy meillä. Ei ollut yhdessä vielä. Aika surkeet. Leikkasin kyllä aika. Eihän jokkismiehillä ole kiire kellä mihinkään. Ei montaa minuuttia meni varikko tyhjät. Muodon vuoksi laitan nämäkin tähän. Jos se vähän paremmin pysyis, niin yleensä tahtoo hyppiä tämän auton niin löysälle noista liinoista. Mitä? Miten meni päivä? Siinähän se äsken nähtiin, eihän se liian hyvin mennyt. Taasko? Ei tarvi Ämmänsaaren torin ohiajoa tehdä illalla. Päästään suoraan katsomaan tuota Suomen peliä. Se olisi vissiin pitänyt se kartani nivel hitsata, että se olisi pysynyt kiinni. Ne karkasi ne kupit sieltä. Toinen kuppi oli siinä kartaanin pätkässä kiinni siellä reiässä ja toinen kuppi Milla löysi sen raata, mutta eipä niillä mitään tee, kun niissä ei laakereita ole ja alakihin on. Niin. Jostain pitää taikkoa kupit ja laakerit sinne. Mutta se vilippihomma, niin en tiedä. En tiedä mikä aivopieru se oli. Se oli kyllä niin käsittämätön. Se oli se koko lähtö, niin lähtötapahtuma niin käsittämätön. Käsijarrulla otin ja
kytkintä nostin ja ihan tuntumalle otin silleen, että alkoi jo kierrokset vähän laskea, kun oli niin ihan niin kuin lähössä se auto, niin siihen keskityin jotenkin ja oli, että nyt lähtee pikkusen vihaseen, niin valo syttyi, niin silloin, silloin lähetti. Sitten niin kuin samassa tajusin, kun ei muita lähtenyt rinnalle, että no joo. Sitten seuraava ajatus oli, että ennen maaliviivaa, kun pysähtyi, himmo vaan jää viimeiseksi, niin silloin Filippi-lähtö kumoutuu. Niin himmasin sitten siinä ja peilistä vaan kahto, että nyt tullaan häröökontti, kun näkyy vaan takaa, kun tulee lähemmäksi, mutta sitten koukkasin ohi siitä ja sitten kahto, että kaikki on mennyt, niin sitten vaan kakkonen pesää ja hanaa niin kuin tuo teki RAV 4:lla. Niin, sittenpä se pamahti karttani irti. Ei tiennyt, että itkisikö vaan naurasinko. Nauroin ensin, mutta sitten meinasin itku. Sitten meinasin tulla itku. Ensimmäisenä nauratti. No, ei mitään. Puotellaanhan kotiin ja päin. Hiljainen on Kurimontie, vaan äskettäin yksi auto meni tuossa. Sekin tuli samaa kaistaa vastaan. Niin ja se asia, mikä meinasi taas unohtua sanoa, niin kiitokset kaikille, ketkä oli kärryyn työntämässä taas tuota autoa. Viimeksikin piti työntää porukalla kärryjä. Taas sai työntää. Tulo jotta kukkia ojassa. Mikä meillä on seuraava reissu? No niin, Vaalan sprintti. Kaksipäiväinen sprinttireissu, kuvausreissu. Lähdetään todennäköisesti tuossa torstaina tien päälle. Niin. Sitä seuraavaksi. Ja sitä seuraavana on sitten Oulaisissa ja Nivalassa jokkista, mutta ei mennä niin pitkälle. Mitä sitä sitten? Ei mitään. Kiitoksia, jos jaksoit kahtoa tänne asti videoon. En jaksa. Osa jaksaa, osa ei. Tai mistäpä minä tiedän. Kyllä. Jatketaan ensi kerran. Lunta on vielä ihan nimeeksi asti melkein vossan. Mutta ei sitä sulla. Niin, ei oo kauan. Mulla pitää josta vessa, niin lopetetaan tämä pelleily tältä erää. Ville 5V.